Tervetuloa Kemijärvi Cityyn. Kiitos. No tuo Raidallinen sitten. Niin minäkin ensin ajattelin, mutta jos se on sitten rauha. No sitten se yksivärinen. Niin minustakin. Mutta jospa se on sitten yksi totinen. Kumpi sinusta? Katsotaan sitten kotona. Vaikka vatukas ja kompas ja vaikka avasimies. Mene nyt kun meillä on tässä Raunin kanssa vähän bisneksiä. Niinhän minä. Oli kiva tavata pitkästä aikaa. Silloin äitis hautajaisissahan me tavattiin pikaisesti. 3 vuotta kun siitä on. Isä otti niin vakavasti se äitislä. Mutta kuule, minä teen sinulle fengsuit, jos vaan tahot ihan ilman ja tiedät sinä fengsuit. Nyt me. Anna sulle fengsuit näytä. Fengsuit. Mä pysyn tuollekaan siitä. Mä en oo vatupassia ja kompassia. Mutta verran. Tervetuloa Kemijärvelle. Olihan se aikamoinen yllätys, kun niistä papereista näki, että sä oot itse täällä siirtyä tänne alueelle. Ei se isäs tullut asemalle. No mä sille sanaa lähetin, ettei sinä ole tulossa. Ei se ole vastannut, niin eipä saanut kosana. Jotenkin väämettänyt puheessa. Onko perhana ruveta sua kyyneleitä ne vastaanottamaan? No iloinen, että sinä olet tämän päätöksen tehnyt, että mä en saattaa joku olla pikkusen uteliaampi kuin minä, niin ettei säikää. Peltoniemi! Eikö Peltoniemi? Tule tänne! Mä Peltoniemi, sun työpari, eli partner, niin kuin et sanoopi sinä sen vai kiiviiset elevussa. Tässä on Rauli, se on sun työpari, meitä autossa sen muutossa. Hello, partner. Meitä siirtymään osaan sun laatikosta sinne uuteen asuntoon. Kiitoksia. Pitäis vissiin tästä lähteä viemään loput. Entä se käskyjako? Milloin se on? Ai niin kuin Amerikassa. Nimellä Espoossa oli. Ei se ole täällä niin virallista. Se on Amerikka ja Espoon on vähän eri piiri. Mitä Tikkurilassa se on? Kilossa. Perkele, kilopolli. Viepä sä turkoluukkoon vähän pienemmällä peltolla. Tuut sitten joskus puolen päivän aikojen selvitellään päällimmäistä asiat koulussa. Kerkiä, et sinne sitten nähdään isäskin vähän sitä ennen. Selvä. En mie sillä mitään vittuilua tätä tommosella kilopolliisilla. Pyristyhän nyt kyllä tämä tästä. En minä sua kyynelillä aio kastella. Voisihan se mukava, jos olisi joku vähän puheliaampi kaveri kuin sinä. Vaikkapa voi olla yhtään ukkoa, jonka nauhan tähän haisemaan. Yksi pettävä sikapiisa on minun elämässä. Tervetuloa Kemijärvelle vanhempikonstaapeli Rauli Anneli Kaarina Väärä. Kiitos. Ilo kokonaan minun puolella. Täällä ollaan, isä. Halusit tai et. No turkisvinkissä niillä kyllä saattaisi olla niitä mattoja. Susiturkkia niillä ainakin on. Aro, tiedätkö onko meillä jotain susimattoja täällä? Tää ei veikasin susimattoja. Mennään mitään sutta myyä. Karhua kyllä jo. Ei susi, vaan sushi. Se on tiedätkö semmonen japanilainen ruoka. Riisiä, raakaa kalaa ja merilevä laitetaan semmoseen mattoon. Ja rullataan semmoseksi pötköksi sillä matolla. Bambumatolla. Sushi boolla. Jaha. Me luulin, että no ei meillä kyllä niitä bambumattojakaan oo. Onko se iso se semmoinen matto? No miten helvetit on paljon riisiäkin sen menee ja kallaa kanssa. Ei ammo.
omituinen. On mukaan niinku vähän japanilainen tai semmonen itämainen. Sitten ajan muistaaminen. Oltiin pikkulikkana samassa koulussa Tuhomassa, vaikka olimme kyllä ylemmällä luokalla. Mutta minun siskon tunsit kyllä. Tuulian, Särkylän Tuulian. Tuuleen, muistan joo. Mitäs sille kuuluu? No se lähti Tuulikin etelään jo ajat sitten. Kaiken nyt lähtee, jos vaan pääsee. Mutta onneksi joku tulee takaisin. Mutta aika harva sentään. Etkö ole tuntenut sitä Pasasta? Se oli sinun luokalla yläasteen. Paskasen Ari. No nyt kun sanot näitä Tuultaisikin jo vaikutti. Ei kyllä varmaan pyöritty silloin samassa porukassa. Se tekisi 6 metriä 20 senttiä. 5 kiloa, 365 grammaa. Oltiin näätä Norjan puolella. Silvertseninvuoren fjällstuvassa asti. Ota säkin sen. Muistatko? Idäs Mersulla ajettiin. Me pääsi Sevetistä jo läpi. Kyllä nää pikkuinen olit. Kyllä mä muistan, että jossain sen nimisessä paikassa Norjassa ollut. Ajattelin nyt lomalla ajella ne samat paikat läpi, se kerran lähellä olla. Justi. Joo, kyllä. Kyllä se sopii poliisikirjoitukseen. Oiskohan tuo perimässä? Siis älä käsitä väärin. Joo. Mitenkäs se kotiutuminen on sulla? Hyvin, kiitos. Pasasen Arin näin tuossa kaupassa. Vanhoja koulukavereita. Pasanen Ari. Näitä on tehtaalla töissä. Mutta se on hyvä, että olet kotiutunut. Koska niinhän se on, että höymis veete häätis. Meillä on kuule ollut täällä tapana nyt semmonen, että kaikki uudet tulokkaat käy tuolla meidän kaupunginjohtaja Strömmin, eli niin kuin Metsän täällä sanoma Römmin luona ilmoittautumassa vähän niin kuin palvelukseen. Että jos menisit heti vuoroaluksi. Vanhempi konstaapeli Väärinen ilmoittautuu valtuukseen. Jaa, no niin. Okei. Be careful out there. Tiedätkö, kun tänne tulee, niin saa opittava joitain asioita. Useimmiten vaikeamman kautta. Mutta kyllä nämä ovat tavallisempia ihmisiä. Jos olisi se Pekka Väänänen esimerkiksi. Ja joku vuosi sitten eläkkeelle poliisipäällikkö. Miksi näin jotain sosiaalikysymyksiä? Viherkoski tuolta terveyskeskuksesta muistaakseni mainitsi siitä. Minä tapasin isäni ihan kunnossa. Ström? Marie. Odota hetki. Äiti soittelee. Niin, tervetuloa Kemiaan. Jos jotain ongelmia tulee, niin nosta sinikkaa. Ja näin joskus oikein liuskahvia ja puristaa. Rauta Väänänen, siis Rauta. Tuossa on No Man's Land, eli Nomad. Siellä on karaoke. Laulatko karaoke? Minä joskus laulan. Tappelu. Ei noista kannata välittää. Ne tappelee aina. Ei kato muukkosen pesue kotia riehumaan. Ettei tarvitse pidättää. Lopetti loppuun uudikkoon. Pykälä eteen. Ja sen jälkeen pojalla aamulla kouluun ja ajoista. Me saada tulla katsomaan. No ihan pöytiä käynnissä. Säälisi käy jotenkin tuolta pois. Ja myös kuitenkin pitänyt asemalla käyttää. Miksi? No ja sen lapsen takia. Yleisen järjestyksen. Laukaassa ovat saaneet hyviä kokemuksia nollatoleransista. Annapa olla etelä-Mutta. Nyt ei olla Helsingissä. Perkelettekö sitä tavallisia eläjiä pidättämään? No molemmat oli erinomaisia
Siellä meni kuule asunnot ja autot ja hyvä, ettei mennyt elämään. Ja Teknogenin herratkin ennemmin pidättäisi. Ei millään pahalla liikkaa. Mutta sinulla on vielä paljon opittavaa tämän perän asioista. Me voisit kyllä opettaa. Ensinnäkin minä en ole mikään likka. Ja toiseksi en ole etelälikka. Ja kolmanneksi minä en sen opetuksesta tarvitse. Etelän sivistyskielellä se on tarvitse. Tarvitse on hyvin rahavanomainen, eikä kuulu virkavallan. Pidä turpasi kiinni. Predikaatti, objekti, adverbi. Menikö oikein? Kieliopillisesti kyllä. Mutta jos taas ajatellaan meidän keskinäistä arvojärjestystä, jossa minä olen virkavuosiltani vanhempi ja tilannejohtaja, ja sinä taas puolesta. Kakkonen kuulee. Mitä se pelttari ja kauppoilta? Ei tässä poliisia olisi tarvinnut paikalle hälyttää. Istukaa ihan rauhassa sinne vaan. Jaha, Päivä. Päivä. Erkki Viherkoski, täältä terveyskeskuksesta. Mä olenkin jo odotellut teitä. Onko selvillä, mitä täällä tapahtuu? No, tavallaan perheriita. Rouva Launis, tulisitte nyt ulos, mutta saadaan tämä asia hoidettua. Täällä on poliisikin paikalla, että voitte tulla ihan turvallisin mielin ulos. Rouva Launis! Tulkaa nyt ulos, ettei asiat mene tämän pahemmaksi. Rouva Launis! Täällä puhuu vanhempi konstaapeli Pääninen eikä Miapen poliisista. Minä käsken teitä nyt avaamaan oven ja tulemaan rauhallisesti ulos. Anna koko miehen. Marika, kuulekos, täällä on Peltoniemen Aimo. Se komia skandinaavinen urospoliisi. Tule ulos, niin mennään kotiin ja selvitellään tämä asia myöhemmin, kun olet rauhoittunut. Se on kuule helvetin julma nainen tämä uusi seriffi, kun sille päälle sattuu. Tuossa vieressä helisittelee tyrmäavaimia. Että tule ulos nyt. Sika. Antakaa hänen mennä. Sovitaan asiasta myöhemmin, jos tässä nyt mitään sopimista on. Aatos Launis. Rauha Pääninen. Ei nosteta tästä juttua. Tämä oli tämmöinen tavallinen perheriita. Paikka vaan sattuu olemaan tällä kertaa muualla kuin kotona. Niin. No, jos pahoinpitely on lievä, niin tietenkin rikosilmoituksen nostaminen on teidän ihan oma asia. Haluatteko te? Kuule, jos tulisit käymään terveyskeskuksessa sitten kun ehdit. Mulla on sulle asia, joka koskee sun isäsi. Mulla on tässä nyt virantoimitus kesken. Mä joudun joka tapauksessa kysymään teiltä muutaman kysymyksen ihan vaan varmuuden vuoksi, että jos tulette myöhemmin toisiin ajatuksiin. Toi, että julma nainen. Minäkö tässä nyt olen sitten se paha poliisi? Elää nyt ittees ota tyhjästä. Se oli kato psykologia. Pysätytkö tähän hetkeksi? Etkö jaksa pian? Mä menen ja suuta rauhassa, en mie kulki. Et vai. Anna tänne ne kiikarit. En mie niillä ainakaan olisi. Rumahan se on, jos on niin suurena näkyy.
Viedään osastoon. Laitetaan tippa ja seurataan. Jos vuoto ei lakkaa, niin viedään rovalle. Erkki, kuoliko nyt? Pelottaako sua? Pelottaa. Kuulehan nyt Anni. Et sä niin helpolla kuole. Et oo kuollut ennenkään, vaikka oot pikattu kuin tilkkutäkki. Sä oot kuule sitka sakka. Ei jalat eellä. Käännytään kohta. Joo, jos katsotaan niitä sun isäs papereita. Niin, tämä rouva Launiksen tapaus. Tämä on ollut ensimmäinen kerta eikä varmasti viimeinenkään. Mutta eihän sitä voi ihmisten väkipakollakaan hoitoon laittaa. Onko se ihan varma, että tässä nyt ei ole kysymys perheväkivallasta? Siitä tässä just nimenomaan on kysymys. Mitä tässä tapauksessa osoittaa vähän toisinpäin kuin normaalisti. Kalastatko sinä? Anteeksi. Ei harrastako kalastusta? Täällä on kuule hyvät kalavesit. En. Lapsena, kyllä. Lähden joskus mukaan. Minä kalastan kesät talven. Se on hyvä hermoinen. Minä olen Erkki. Rauli. No, tässä ei nyt näy ketään likkaa, mutta välitän jos ilman kuitti. Taitaa se Peltonen olla vähän äijä. Sinä siis tutkit silloin Launiksen vammat ja voit tarpeen tulleen painista lausua. Joo. Haluaisin vaan varmistaa. Näkemiin. Rauni! Kerkes mennä jo. Herra! Vai että oikein jo Rauli? Mitäpä äiti? Se näyttää Afrikan tähtiä pilsneri maistu. Katoppa se Risi Peltonimihän se itse. Siellä olet oikein naisen löytää. Oikein etelän pilsneri. Ei Vili-Matti valehtele. Mitä te sanotte? Miekö? En minä mitään ole sanonut. Enhän sanonut. Pidäpä sieltä teidän turpas kiinni. Täällä on ennen tapettu ja minulla on vahva epäilys, että te tiedätte sitä jotain. Niin kyllä ainakin on silmämusta. Se nakka sit on hakannut. Niillä on semmonen satomasokistinen suhde. Se on nykyään muotia SM. Eikö siihen, että kun ketkä täällä eilen tappeli? Ei sellaisesta ole kuullut. Omakohan on paikka. Mutta pian mielessä, se on äkkiä luvat mennyt, jos ei menikin vähän tasolla. Kehtaa etelän pillu. Aika kipakan näköinen likka, huomasitteko, ja nätti kanssa. Olisihan se hyvä tuommoista nainen. Mä en napsutella ja panna paukutella. Etelän pillua napsi. Pidä turpas kiinni älytön. Se on Väinäsen kanssa hyvä, ne oli tapettu siellä sen äitin hautajaisissa. Kun joku oli mennyt vihjailemaan, ettei sen äitin kuolema ihan luonnollinen ollutkaan. Ja isä oli huutanut, ettei se ole sen lapsi. Ei ollut kaunista katsottavaa. On se kauheata, kun tuolla pitää Paulolla tapella ja työtä. Oli se Väinänen alkuun on jo aikaisemminkin muuttunut semmoiseksi kummalliseksi. Eikä kukaan tiennyt sen juoksusta mitään. Niin taisi ne poliisipäällikön hommatkin sitä kärsiä. Ja sen takia ne varmaan pani sen eläkkeelle. Ja nyt se Väinänen kiertelee nurkkia ja onko kuusta puolta. Sillä on jotakin hämäriä bisneksiä. Jotakin itäviinan virityksiä. Ulkopuolelle tienen kovempaa, että miekin kun tullut noin hyvin asiat tietona. Perkele täällä kohta tarvitse Koillis-Lappiakaan tilata, kun kuulee kaikki tärkeät asiat saatana ihan tuoreeltaan ja varmasta lähteestä. Etkä sinä saatana tee mitään muuta kuin suolat murteellasi joutavaa paskaa. Psykologiaa. Silkkaa laiskuutta se on. Sinä et viitti ottaa asioista selvää. Sinä annat päivin aina olla. Yleensä tyhmäkin näkee, mikä se porukka siellä on. Jos saman tien hakee nyt se pieni ja liiva putkaa sieltä, ottaa selvää, kuka se meidän hakkas. On pitäisi hakea sieltä kaikki. Pidäpä jo turpas kiinni, Likka. Kuulitko sinä? Pidä turpas kiinni. Sinä et tiedä tämän päivän asioista
asioista yhtään mitään. Voi vaikka olet täällä mukaan joskus asunut. Sinä et tiedä, miten täällä asiat hoidetaan ja miten ne sotketaan. Saatana. Pitääkö sinulle kaikki opettaa peräreijän kautta, perkele? Älä opeta isääs naimaa. Sinä et tiedä mistään mitään. Minä tiedän, minä asun täällä, minä olen täällä kotonani. Joten tiedäpä sinä kuule se turpas kiinni. Anteeksi. Ei olisi pitänyt sillä tavalla huutaa. Mutta kun täällä on totuttu hoitamaan asiat paremmin vähän toisella tavalla. Me olemme asuneet ja asioitamme hoitaneet täällä vuosisatoja ihan omalla tavalla. Ja sitä ei yksi EU miksikään muuta. Täällä kuule tietää isä touhusta yhtä ja toista. Mennäänpä käymään siellä Muukkosilla. Minähän varoitin Pertti, että nyt tulemme hakemaan, jos se et rauhoitu. Se on semmoinen homma, että jos teet opin, niin se poika täytyy laittaa lasten kotiin. Emme millään pahalla. Mutta se pääsi kuopiana välillä. Tuolla Peltonenkin. Yksi kuupeiden väliä. Mies sinulle, että me rupeaa viinaa rahtaamaan. Kärsi, niin kirkkaamman ruunun saat. Näekös nyt? Silloin puututaan kun tarvitsee. Näetkö Essillä muuttikaaville? Mie tarjoan. Se yksi hullu sanoi jotain isästä, miten sillä takana. Mitähän tuo nyt olisi? Tällaista puhetta piisaa ja ihmiset tietää enemmän naapurin omista asioista. Et tiedä vai et halua kertoa? Lähtöisin. Lähden. Nimittäin kotiin. Pekka Väänäsen on katsottu olevan kyvytön itse huolehtimaan itsestään. Arvaamaton ympäristönsä suhteen. Aiheuttaa huolta yhteisössä. Pitäisi saada suostua. Vittu, pitäisi saada suostumus. Mä en pääse edes lähestelyistä. Ei nyt kuitenkaan hassumpi etelän pilluksi. Terve. Miten menee? Ihan hyvin, kiitos. Mä näin sut tuolla. Vilkasitko muuten ilmoituspalvelua tuolla aulassa? Meillä on hyvä flamenco-opettaja. Ryhmään kyllä mahtuu vielä. Niin, mä oon kyllä joskus harrastanut. Mistä arvasit? Ei, kun Peltoniemen Aimo vaan oli ihmetellyt sun Korea-hametta muuttokuormassa. Mä sit ajattelin, että jos se kumminkin on flamenco-hame. No, on se. Onko? Mikä kerro? Mä ajattelin viime vuonna oikein törsätä. Mä ostin sellaisen Mario-mallin, tiedätkö? Yhdellä nauvalla yksi rimpsu. Ei ole kahta eri väristä alarimpsua niin kuin siinä Carmenissa. Mulla on just semmonen Carmen. Tupla rimpsulla ja alarimpsu on eri värinen. Kyllä se sitten maksokin perhana. Mut mä ajattelin, että miten se yksinäinen akka kuule säästävää. Palkaakin siinä samalla Hebron professionaali. 2 remmillä 50 sentin koroilla. Eikä. Kyllä mulla on noin Pilman Pro 1 remmillä, mutta mä heti meinaan ostaa, kun mä saan rahaa. Semmoinen taattari koolissa. Olisiko sellaisen kuule, kun laittais päälle sen, niin mistähän sitä itsensä löytää jostain Malakasta varmaan? Sinä oot Ari. Et taida muistaa. Kaupassa, eikö niin? Väänäsen kanssa me oltiin joskus yläasteella samalla luokalla. Ihmiset muuttuu niin. Saanko tarjota pullakahvit vai onko sulla kiinni? Ei oo. Mulla oli silloin 4.
mitään, mitä vaan ajattelin, että kun ei oikein ketään tuttuja täällä näkyy, niin pitäisi varmaan soitella ja kysellä, että jos vielä ketä olisi jäljellä. Leti, no nyt minä muistan, justiin, joo, Leti ja hyvä voimistelija ja aina soittamassa suuntaan. Kauhea, juoksee ja huutaa, joo. Muistan, istuit toisella puolella luokkaa, eikö niin? Ei, kyllä me istuttiin samalla puolella. Tai siis aluksi istuttiin jo, mutta ysillä istuit sitten ikkunarivissa vielä sen mun serkkutytön Tainan edessä. Te olitte hyviä kavereita silloin, tiedätkö mitä? Mä olin ihastunut sinun silloin. Tuijotteli kaiket päivät luokapoikki. Ai siis sä olet se otsatukka. Just se. Terve. Mä toin sulle nää verhot. Joo, astu sisään vaan. No sitten minä, että mukavahan se on palata, kun täällä on kerran sukuakin. Misäs niin? Niin, ootte varmaan tavannutkin. Ihan ensimmäisenä tietenkin heti joo. No tottahan toki melkein heti ensimmäisenä. Semmoista sovintoa. Oli vähän hermokireellä silloin siellä äidin hautajaisissa, kun mulla oli just se avoero ollut sinne. Varmaan sen takia oli hermokireellä. Joo, hyvä, että olette sopinut. Joo, semmoisen ukot tuppaa olemaan, että verohan niistä pitäisi ottaa. Mulla se vaan ukko pyssyy. En tiedä. Harmittaa joskus niin paljon se jörykkä. Ei, mutta nämäthän perhanat on kuule tosi hyvät. Ihan oikeat energiat. Ei ollut pahemmin kiirettä, varsinkin jos Espooseen vertaa. Onko täällä aina näin? Huomenta. Huomenta. Saatiin paha. Ainakin se rattijuoppo tieltä pois ihmisiä tappamasta. Voinko lainata tuolta autosta pariksi päiväksi näitä kiikareita? Kävisin lintuja katselemassa ja muuta. Niin, se onkin lokakuun oikein lintukuukausi. Haitai. Siellä vissiin 100 kieli visertää joenperulla. Onpa korva tarkka. Joo, kiitti vinkistä. Kokeilisit nyt sinäkin näitä kuule. Aamulla kun heittää pohjille, niin on kuule maha kunnossa ja suoli toimii. Mulla tulee paska kulkea piekukaarasta. Kävin sille tytölle verhot viemässä. Niin kovasti se vakkuutteli, että on isänsä nähnyt, mutta valehteli se kyllä. Mikä se on se viha niillä? Siitä kun se Pekka sinne niin kovasti syömistyi, kun se kysyi, että onko se Pekka siihen Helenan kuolemaan jotenkin syypää. Meidän tapauksessa on mitään epäselvää, pyriät vain vaan paskaa lämpöksi. Se paikka tutkittiin sun läpi kotasi ja se oli selvä onnettomuus. No mitä sitä nyt sitten niin kovasti tutkittiin, jos se kerran oli selvä? Se oli Pekka on vainnut sen vaimonsa tappaa. Ja huutanut ja väittänyt, että Rauni olisi ollenkaan sen lapsi. Se aina humalapäissä ja sitä oikeasti selvisi ja pyyteli anteeksi, mutta ei siinä ollut mitään epäselvää. Se oli onnettomuus. Onko ihan varma?
se minun mies, joka ne hakkas siellä Lommenissa. Auta siihen, jos olet uustaan. Kuka muu ei uskalla tehdä mitään, kun pelkää, kun ne uhkailee kaikkia. Se on mitä Venäjän ja Kiinan salakuljetusyhtiö. Se on se Noumarin porukka, joka on siinä mukana. Ja minun mies oli jotenkin sotkeutunut siihen ja ne hakkas sen sairaalan ja uhkas vielä tappaa, kun se pois tuli. Kun se pois pääsee, hän tappaa vielä minutkin. Ota sen. Hävinnyt? Siis mitenkä niin hävinnyt? Se on vaan lähtenyt. Kukaan ei tiedä eikä mennyt mitään, mutta eikä se niin kuin on ollutkaan konkerta itse. Ja minkä takia kukaan ei ilmoita poliisille? Kyllä siitä soitettiin, mutta sieltä sanottiin vaan, että katsellaan. Se mies oli hakku. Se oli rikoksen. Ehdottomasti tänne pitää silmällä suojella. Eikö se liene enemmän poliisihommia? Rauli. Unohdin viimeksi ne isäs paperit. Rauli, odota! Pitäis katsoa läpi ne isäs paperit! Kattele keskenä! Nyt sitä jo perässä juosta. Vanha koulukaveri. Niin, tietysti. Joka tapauksessa ajattelen, että olisi ollut vaan mukava tavata Kirsiä pitkästä aikaa. Niin joo, sitähän on kaikki kahden tähtiä. No mutta kiitos paljon. Kiitos kuulemiin. Se on minulle laillista viinaa kaikki täältä. Kyllä se saa vaikka maistaa. Tai laboratorioviina. Kylällä puhutaan, että tämän päivän kautta kulkee laitonta viinaa. Saapihan sitä kuka tahansa väittää mitä haluaa. Saako vähän tutkia paikkoja? Totta sitä tutkiessaan, jos on luvat. No minä tulen takaisin kupien kanssa. Totta palikka huviksesi joku syy. Naajan napsutella. Marleena, viepä baaria pystyssä, mä keväsin vähän. Anna olla, Aalikka. Lihoja sillä on. Se viepi niitä pyhälle sinne hotellille. Minä en mikään linkka sulle. Katsotaan. Meillä se ovellakin ansa, kun osataan juoksuttaa. Eikö tosta jos kääntyy oikealle, pääsee oikaisemaan sen? Pääsee. Mene sinne. Nyt että perunut valtia heti. Sano, mitä sulla on lammaslaatikossa. Helvetteekö se sulkkuu? Sano. Porolihaa, niissä on pihalle menossa. Onko Etelänpiru tyytyväinen?
Kettukin lisku, kun osataan oikein juoksuttaa. Sinä tiesit. Sinä saatana tiesit, että silloin se on vaan pelkkiä lihoja. Minähän sanoin! Et uskonut, minähän nimenomaisesti sanoin! Rauhoitu nyt Elli Neste, mennä ees tolle kahville! Ei saatana, me ajetaan ylinopeutta! Isä, älä ammu, sulle mennä! Rauni! Isäukko ampui suolaparaksella suoraan persaukseen. Varmaan luulen, että poliisit tulee sitä hakemaan, että mulla olisi virkapukit päällä. Minun mielestä sun isällä se ei ole kaikki asiat ihan kunnossa. Täysin arvaamatonta käytöstä. Minulla on allekirjoitusta valmiina ne paperit, joista vihdoin viimein kirjoittaisin. En kirjoita. Ei sun vielä valmis. Etköhän sinä ole minun ahteellinen silloin jo ihan tarpeeksi. Mä hoidan itse. Se ampuminen on sen verran vakava juttu, että se viedään kohta poliisivoimiin. Tää ei naurata enää ketään. Äsken se vielä nauratti herra tohtoria. Kyllä minä hoidan isäni ihan itse. Siinähän on potkua enemmän kuin koukkuloukko lohessa. Semmoisen kuin vielä joskus sais. Lohe